niin, veskutti. Päivää iltaa vaan täältä Luolastuupin keittiön pahnoilta, niin kuin sanotaan. Joo, sen verran tuli vielä pakko sanoa tuota, mutta sitten ei lässytetä enempää tästä asiasta, niin tuota, kerta kaikkiaan, niin tuota, kyllähän se olikin sitten se, mikä eilen laitoin sen, tuota, sen myöhäisillan tai yön video, niin sehän olikin oikeastaan ihan hyvä kuvanlaatu. Siitä ei nyt enempää keskustella ja sillä sivuli. Siinä oli vaan semmoinen homma, kun mä itse katsoin sitä videoa, niin mulla oli 480 pikseliä asetus puhelimessa. Ja kyllähän se vähän suttu sieltä näytti. Mä ajattelin, että onpas sumean näköistä HD-kuvaa. Tuota, niin, että. Mutta eihän se sitten todellisuudessa ollutkaan niin sumea, kun laittoi sen 1.80p sinne asetukseksi, niin sittenhän se muuttukin ihan jäpäkän teräväksi. Mutta se on jännä, että se ei otakaan se puhelin tai tabletti niin automaattisesti, vaan se pitää erikseen sieltä laittaa. Ja mitä tässä nyt sitten onkaan iltapala-systeemit on menossa ja tuota niin. Otetaanpa tähän tämmönen herkuttelu oikein välitämmen. Näin. Jokuhan siellä aikoinaan kysyikin tuossa, että mikä siellä naksuu siellä videolla vai naksuu hänellä päässä. Mutta sitähän minä en tiedä, täällä videolla naksuu tuota meikäläisen kitalakin ja kieli, kun ne erkanee toisistaan. Sillä tavalla kiivaammalla nopeudella. Mutta sitä en tiedä, että naksuuko katsojalla päässä sitten vielä joku muu hermo tai joku tämmönen muu vastaava hommeli. No joo, mitäs täällä onkaan sitten iltapalaan? No, eihän meillä tuota niin. Mitäs buhvettia, mulla on mustikkaa tuossa kädessä, kun tytöt söi mustikkaa tuossa iltapalaksi, mustikkamaitoa ja tuota niin, näin nikkästi, niin tuota mulla jäi sitten, mulla on tässä nyt vaan tämmöstä ihan ruisleipää ja suolakurkkua ja metukkaa ja juustoa. Ei tää joka päivä tarvii mitään gurmettia täällä kisko, silloin tällöin kun asiaa kylille, niin sitten voi Quarterbounderin hakea sieltä, jos oikein rupeaa niin kun. Otetaanpas tuosta ensin yksi tämmönen hapankorkku. Hapankorkku, niin saadaan niin sanotusti vähän niinku. Saadaan tuota suupolitiikka-jauhatusasentoon. Ja näin. Se loppui tosiaan se video eilen kesken. Mä luin tuolta ohjekirjoista, tuon kameran ohjekirjoista, että kun 2 gigaa tulee täyteen, niin tuota, se automaattisesti tekee uuden tiedoston. Se ei katkaise sitä videokuvausta, mutta se luo sille uuden tiedoston, eli 2 gigaa on maksimi. Ja nyt kun sitä kuvattiin siinä 1080p:llä, se oli se 10 minuutin ylite meni 13 minuuttia, kun olisi kaikki näitä kestänyt se video, niin se 10 minuutin kohdalla tuli 2 gigaa täyteen, eli aika paljon tilaa. Ei kannata. Tämä tulee nyt ihan standardikuvan laadulla. Ja tuota, mukava rapea. Niin tota. Niin siihen piti sitten tota. Mutta mä ajattelin, kun mä olisin laittanut se video, että en minä sitä rupea enempiä muokkaile. Eikä siinä lopussa mitään häviä tarinaa ollutkaan. Sehän oli oikeastaan ihan tavallista keidaa vaan, niin kuin yleensäkin. Mutta koko. On hyvä. Tuo. Mennäänpä tota vähän suolakurkkua ruisleivän päälle, niin siitä ei paljon makuun varaa. Ajattelin, että mä olen huono noihin kommenttiloihin vastaamaan. Ei siellä nyt ole mitään semmoista oikeasta keidaa tullutkaan, mutta lukasin tuosta muutaman kommenttia vastaan tässä videon välityksellä. Niin tuota, otetaanpas tuosta vaikka tuo viimeinen video. Ja tuota, katsotaan mitä kommenttiloita sinne on tullut. Eli tämä eilinen video. No sehän oli kelevannut aika mukavasti, sinne on tullut oikein yläpeukkujakin enemmän kuin tuota. Ja kiitos uusille tilaajille. Tilatkaa vaan kanavaa, niin mä oon perusteellisesti. No, tuota niin, joo, eli AK9, siellä olisi Kossilla tullut hyvin äkkiä kylmä yönseljäs, jos ei kukaan ovia olisi avannut. Perhana, kun pääsi häiritsemään kirjaa sitten. Älä muuta sanoa, kyllä siinä meinas mennä tunteisiin. Sitten oli Pekka Sauvola laittanut, että hyviä kirjoja, olen kolme lukenut noita. Raideja on muitakin, suosittelen lukemaan nekin. Selli21 kannattaa ehdottomasti lukea, siinä on hyvä kirja. Sä kyllä, minä otan näitä ylös näistä, tää Selli21. Täytyy lukea tuossa jossain välissä, koska kirjastosta löytyisi. Ja voi morjaa siinä vastaus, miksi ostat omaksi, miksi ei kirjasto. Kirjastoon pitää palauttaa ne aina katsonnaisia, siitä tulee maksua, mutta en mä yleensä ostakaan. No, nyt on noita muutamia ostanut aina City Marketilta uusia, mutta ne on ollut halvennuksessa. Ja tuota, minä yleensä ostan kirpputoreita, ne maksaa siellä 50 senttiä tai euro. Ja jos mä haluan sen kirjan palauttaa tuonne kirjastoon kuukauden sisään, niin perskellä tulee semmoiset maksut, että tässä ollaan kohta konkurssin partaalla. Ja niihin meikäläisen lukuihin muihin kato se, riittää kun lukaan se silloin tänne. Sitten 1983 Hexa, hyvä kanava. Itselläni samanlainen kamerakuva AVC HD ja MP4 formaattia. Olen alkanut sillä tekemään YouTube-videoita. AVC HD pystyy muuttamaan MP4 formaattia, jonka pystyy polttamaan DVD-levylle. Kyllä näin on näreet. Mutta siellä on semmoinen ominaisuus siellä kamerassa kuin Dual Rec, niin silloin se tallentaa sen molempaan muotoon rinnakkain sille kortille. Niin ei tarvii sitten tuota muunnella niitä miksikään, kun voit sitten valihtimaan. Jos joku haluaa MP4, niin se, tuota, nämä monet tuota, videoeditit, niin niille ei kelepää tuo MP4. Joo, sitten on MR-askoja 2. Poika maksoi heti operoja, toivottavasti otti opikseen. Paras kirja, mitä on lukenut Pentti Nordgrenin pidätettävää tavattaessa. Kuulostaa nimeltä ainakin hyvälle. Täytyy pistää sekin lukulistalle. Sitten hieno homma, ettei poliisia soittanut, varsinkaan kun on poika vaikuttanut asialliselta. Kalamies Heikki, kyllä se olisi pojalla alkanut kytemään päässä, jos olisi kortti lähtenyt. No, siinä oli semmoinen tilanne, että minun oma epäilys on se, että ne pojat on siellä ajellut autolla ja ollut semmoista niin sanottua autohippaa. Kun se sanoi mulle, että hän on kaveria oli ehtimässä täällä. Mutta mulla on semmoinen epäilys, että se on ajanut tuota kevyen liikenteen väylää, mikä yhdistää 2 eri asuinaluetta. Ja se kun on tuota autolla jo siinä kielletty, niin siinä olisi ollut puitteet siihen pois kortinottoon tai ainakin vakavaan nuhteluun, koska tähän oli Kalamies Heikille vastattu.
Paasa ja 22 taholta, että ojan ajosta kortti pois ja kysymysmerkki. Niin mulla on semmoinen ajatus siinä, että siinä on käynyt näin, niin se sitä siinä varmaan jännitti. Ja siinä voi olla, että kun vasta oli saanut kortin, niin tuota, kortti olisi voinut kylläkin ehkä lähteä pois, koska eihän kyllä liikenteen varrella saa ajaa yölläkään. Mutta mä en siinä mitään kertonut sitä tarinaa sillä tavalla. Joo, no siinä oli nämä kommentit, mitä tähän tuli. Mutta ei tässä nyt tarvitse pitempään lässytellä ehkä. Vai tuota. No ei, on täällä muitakin videoita, mihin kaikkiin kommentteihin en ole kyllä vastaillut, mutta tuota, olen siitä syvästi pahoillani. Kyllä mä luen aina kaikki kommentit, mä huomaan, että kun on tullut nykyreitä, mä soitan jollekin muuta, niin mä väärästän alas. Että mä näen, aha, nyt on tullut rakentavaa kommenttia meikäläiselle. Mutta kun sä oot siinä kiireen tilanteessa, niin se unohtuu sitten se vastaaminen siihen. Mutta kaikki noterataan ja arvostetaan. Myös niitäkin. No ei kaikkia negatiivisia kommentteja. Niitä aina välillä tulee. Mä voin tässä laittaa yksi tämmöinen negatiivinen kommentti tähän puutilaan ja muisteluvideoon. Niin tämmöiset kommentit, mutta ja annetaan näillekin semmoinen arvostus sinällään, että tuota. Nämä on kuitenkin katsoja kertoja, kun näin käy alapeukuttaa ja kommentoimassa. Se on ihan ok, mutta tänne oli kommentoitu tämmöinen kommentti kuin kieh ja sönkön ja näin. Mutta siinä se onkin se idea, että kato, pitää olla meitä tämmöisiä sönköttäjiä täällä näissä. Että muut saa tuntea olonsa paremmaksi ja semmoiseksi niin henkisesti rikkaammaksi ja näin poispäin. Koska jos ei tämmöisiä niin meikäläinen olisi täällä, niin silloinhan kaikki muutkaan paremmatkaan ihmiset eivät tuntisi oloansa jotenkaan paremmaksi. Eli aina pitää olla semmoisia, joita pitää saada dissailla. Ja en minuakaan kaikki dissaa, mutta jos joku dissaa, niin ei voi mitään. Ja siitä hänelle varmaan tulee hyvä mieli. Täällä on näitä kaikkia kommentteita. Olavi J. On kommentoinut aika hyvä juttu. 5/5 keväällä sattuu. Hermukka 6/5 unohtamatta. Kaikki noterataan. Mutta ennen mitään, minä annan toisen leivän tässä vielä, että pitää tuonne eetteriin. Päätän tässä vielä harjoittelemaan vähän aikaa urkujen soittoa, niin palaillaan asiaan, batterit loppuu justiin sopivasti. Terveisiä kaikille serkkupojalle, kaikille tilaille ja katsojille, vaikoskelle, ystävälleni ja hänen puolisollensa, pelipojan tyttärelle, siinä on joku, ja sitten tietysti näille kaikille tubettajille, jotka on seuraajille ja näin poispäin. No niin, ja vielä erikoisterveisiä niille, jotka kahtelee työkaverit näitä juttuja. Hei!